tärkeää Suomen saada maali. Niin sanottu puhukoppi maali ja Paappanen sitten lähtee hakemaan. Pelaa Syllälle, saa pallon takaisin ja pääsee pujottamaan, mutta ei. Puhukoppi maali ja Paappanen sitten lähtee hakemaan. Pelaa Syllälle, saa pallon takaisin ja pääsee pujottamaan, mutta ei. Sen ja maalin suuntaan maalin sisältä. Loistavasti Paappanen Syllä kaksikko, jotka ovat kyllä pienestä pitäen pelanneet yhdessä. Ovat todella tärkeitä ja ratkaisevia. Taipale Niemelälle. Grinja lähtee passaamaan Malmivaaraan, joka on väkkärä. Anteeksi, Paappanen, joka on kyllä väkkärä pelaaja. Tulee puikkilehtiin keskelle, pääsee loppumaan. Ai. Ja Taipale täydentävät neliko. Nyt tulee Taipaleelta paha missi ja siitä pääsee Shock kokeilemaan. Mutta Paappanen tulee pelastavana henkilinen tautta. Paha pallon menetys tulee Taipaleelta tilanteessa. Paappanen pelaa alaspäin Niemelälle. Niemelä uudelleen Paappaselle. Suomeni auttaa todella nälkäisellä prässillä. Suomi joukkueelta palloa tilaa pois. Suomi pääsee kuitenkin kontraamaan. Syllä puskee maalin eteen ja siinä on Paappasella paikka, mutta ei saa painettua maalia kohden tuota laukausta. Hyvä, nopea kuvio Suomen joukkueelta. Gregorits pelaa Shopille. Shop näppärästi jatkaa maalin eteen, mutta Paappanen on nopeampi kuin Gregorits. Siinä Pläikuvissa Aaro Paappanen, yksi Suomi futsalin isoimmista lupauksista. Loistavasti tiputtaa Syllä vanhalle ja nykyisellekin joukkuekaverille. Pelanneet. Samalla Suomi vaihtaa. Paappanen tulee kentälle. Niemelä myöskin. Pulkkinen Paappanen hienosti haastaa. Pääsee keskustasta etenemään ja aika kova liukku tulee sinne Sukille. Ja siitä nousee ottelu ensimmäinen kortti. Se nousee Suomella. Todella hieno yksilösuoritus. Pyrkii vielä pelaamaan siihen oikealle kaistalle, mutta sitten kun tasapaino lähtee, niin tuo syöttö epäonnistuu. Kunnollista ohjausta maalia kohden. Rän vastaa keskelle Syllä, on päästä ristoon. Paappanen pääsee lähettää Syllä, joka on täysin yksin läpi. Erik Syllä haastaa, mutta totta kai se on läpi ajan jälkeen. Paappaselta loistava pystysyöttö Syllälle. Niemelälle. Taipale pukkaa pallon, Ruisse riistää, tulee vahvasti rynnistä ja antaa vielä Paappaselle isku, mutta Suomen hyökkäys jatkuu. Malmivaara ei pääse tuossa haastamaan ja Paappanenkin on jo takaisin pelissä mukana. Ruiz Syllä blokkaa tämän kautta pallon, pääsee Hääkylä kiinni, laittaa nopeasti pallon peliin. Taipale pelaa keskustaan Paappaselle, Paappasella paikka, mutta Ruiz blokkaa ja sitten oli käynnistyä Slovenia vastahyökkäys, mutta joukkueella on edelleen hyvät mahdollisuudet päästä jatkoon. Toki tasapisteessä katsotaan sitten ensiksi keskinäisten pelien maaleja. Ja siinä kohtaa Slovenia on ainakin Suomea vastaan, jos tämä kaksikko tasoihin päättyy ja siitä tulee Suomen avausmaali. Aaro Paappanen saa tuohon muodon keskelle pallon ja iskee vastustamattomasti pallon reppuun ja tilanteeksi 4-1. Loistavasti Mäntylä oivaltaa Paappasen siitä muodon keskeltä ja Paappanen vuoren varma viimeistely. Ja korjataan nyt selostamon puheita, että vielä on toki aikaa. Tällä tahdilla kun Suomi alkaa maaleja lappamaan, niin hetken päästä ollaan tasoissa. Toivotaan parasta. Kaikki on vielä tosiaan auki. Paappanen tulee nälkäisesti tilanteeseen, menee kumoon pilliin. Ei kuitenkaan soi Taipale. Rauhoittaa, pelaa Syllälle. Suomi samalla ottaa Niemelän taas peskarin paita päällä kehiin. Niemelä. Sitten Niemelä. Niemelä laukoo. Lore torjuu. Syllä. Niemelä. Paappanen pienestä nurkasta ja sieltä tulee kavennus 2-4. Aaro Paappanen toimittaa palloa maalisulle. Ja siellä on Viko, joka ohjaa nyt vuorostaan omaa verkkoon pallon. Kaaren maalin ero. Ja seloste oli jo valmis. Heittää pyyhettä kenttään, niin Suomi poika näyttää, että kyllä täältä vielä noustaan. Taksin, eli tärkeitä maaleja myöskin maalieron kannalta Suomen joukkueelle. Paappanen tulee jälleen nälkäisesti, menee kumoon, pilli ei soi, Paappanen lähestulkoon saa kainettua pallon siihen Taipaleelle. Lopulta tästä Suomelle rajan potku. Täytyy sanoa, että Aaro Paappanen, joka siis iskenyt maalin ja hänen esityöstään kos iski omaa verkkoon, niin kannattelee tällä hetkellä joukkuettaan täysin reppu selässä hyökkäilemään osa. Hakee sieltä Mäntylää takatolpalta
pääsee yrittämään vaan tästä avausottelusta elintärkeän voiton. Sieltä Amelano prässäämään, mutta Pappanen on jättä, kuinka hävi tarhaa, se pääsee laadusta enemmän pelaa maalin eteen Niemelälle, mutta ei saa. Nohueli ja Kumpian ja Pussi ihanasti pääsee laidasta etenemään ja hyvä pallo sinne maalin eteen. Niemelä ei aivan saa sitä kunnollista ohjaustaan. Aaro Paappanen, ai että, kyllä on makeat liikkeet laidalla. Ja siellä Aaro Paappanen, joka siis jalka vamman vuoksi joutuu tämän pelin seuraamaan sivusta. Siinä siis Suomen alle 19-vuotiaiden EM-lopputurnaus, kisahistorian ensimmäinen suomalainen maalintekijä, eli Aaro Paappanen.